Lauhanvuoren laella näkee, että meno maistuu. Ponnistelu on vapauttanut endorfiineja, kehon luonnollisia onnellisuushormoneja. Kahden koronatalven jälkeen päästiin kunnon laturetkelle taas 2023. Yhdessä harrastamisen ilo näkyy hiihtäjien ja järjestäjien kasvoilla. Kärjessä viilettävät uskolliset aktiiviharrastajat. He lykkivät koko 60 kilometriä tasatyönnöin ilman pitoja. Pekka, vaatiiko luonnosta lähteä uudelle leikille vai meneekö ihan hulppeasti? Ottaa vähän luontoon kyllä. Maaliin tulo on upeaa, itsensä voittamisen suuri hetki. Nyt ladulla aika vaiteliaat hiihtäjät puhuvat mielellään. Joo, muutaman kerran on tässä käynyt näitä hiihtämässä ja kyllä nyt taisi olla parhaassa kunnossa ladut kuin aikaisemmin koskaan. Tytöt vähän! Mitä miettii hiihtolegenda Hilkka Riihivuori omaa sukua Kuntola? Liikunta ja kaikki tämmöiset liikuntatapahtumat, niin siellä on semmoista mukavaa. Joo, niin onkin. Se on vähän niin kuin perhe. Että näin ihastuttavaa väkeä ei maailmassa ole muualla kun on hiihtäjät ja hiihdon järjestäjät. On summuva yö. Tällä mennään. Joskus tuli puhetta, että kun ei nuorempia tule ja sitten kun me hetken siinä funtsittiin, niin että oommeko me edes kysynyt. Ruvetaan kysymään niitä nuorempia. Niin. Motivoidaan niitä. Minkä ikäinen se on? 23. Niin, että mutta kun säkin pidät 50 vuotta tätä hiihtoa. On tultu kyliltä, on tultu kaupungeista, pellon reunoilta, kerrostalon varjoista. Sama ajatus rinnassa sykkii. Tänään ollaan samalla matkalla. Lumi hohtaa, metsä hengittää, mieli voimaantuu, arki taakseen jää. Tämä ei oo vain matka hangella, vaan juhlapäivä yhteinen täynnä tunnetta. Muisto, joka jää sydämeen.